Siis alussa oli vain suo, kuokka ja... Oh. Mä kuulin, että sä olit ottanut mun flyeri. Me joudutaan ottaa ne kaikki. Ai kaikki? Kyllä. Oha, ihan totta. Ne sun käsialaa tai... Joo, no nimenomaan muun, mutta ne on sellaista, että ne annetaan vaan tietyille aikuisille ihmisille, että niitä ei anneta lapsille. Mitä niissä on sanottu? Niin. Haluatko lukea? Islamissa raiskaavat tytöt. Se idea nimenomaan, että ne annetaan vain ainoastaan aikuisille. No se on se toinen asia just, että niitä on lapsetkin saanut. Ja sit, no ei niitä ole annettu lapsille. Ei niillä ole annettu lapsille. Alastommuutta, niin... Stereotyyppisiä islamisteja. Eihän ne ole yleistystä. Hei, voi vitsi. Olette kyllä vähän yksinkertaisia, sori nyt vaan. Muslimit näkyy. Vähiten tässä on se, että se on totta. Mutta se ei aina ole totta. Se ei aina ole suomalaisetkin. Mikä tuossa kuva se ei ole totta? Mitä sitten? Ohjelman nimi on henkilöt, Se on mutta aika hyvä pointti, homot kaappi. Homot. Ilmastohysteerikot. Mut joo, toi homotusjuttu. Tässä on aika mielenkiintoinen Ylen uutinen. Homoseksuaali. Homo. Normaali tapa pienukaiset on se, että kun on yhdistys, niin siinä määräävät jäsenet. Sen takia on olemassa jäsenkokous. Tämä tarkoittaa sitä, että puheenjohtaja ei ole diktaattori. Ja puheenjohtaja yhdessä hallituksen kanssa on kerran vuodessa kutsuttava jäsenkokous koolle. Ymmärsittekö? Menikö perillä? Meneekö perille jopa tälle, oliks tää Juhani Barrala vai kuka älynkääpiö tämä oli? Kivattu idiootit! Oottako te kaikki fucking älynkääpiöitä? Eikö te tule mieleen, minkä ihmeen takia ei SC:ssä ollut yhtään jäsenkokousta? Poliisi on mua pahoinpidellyt tuolla ja kiduttanut poliisisellissä tuolla Helsingissä, niin mä tein siitä tietenkin valitukset ja rikosilmoitukset ja kaikkea, koska poliisi kiduttanut. Mä oon laittanut putkaa niin, ettei suostu antaa mulle vettä ja siellä ei ole mitään veskiä eikä mitään ja tää oli ihan järkyttävää. Ja mulla on vielä tää näitä verssakivijuttu, mikä on todella vaarallinen, se saa juoda. Eli ne kidutti mua aivan selvästi ja vielä otti sen videolle, mutta ne on väittää, että se on kadonnut se video. Juu, tosi kiva. Fucking idiootit! Fuck you, kaikki älynkääpiöt! Kansanpetturit, maanpetturit! Fuck you, kaikki älynkääpiöt! Poliisilaatetta siirtymäispaketia, hybridikeskukseja ja tasopuuspanuuden ja USA osaharjoituksen poliisilaatetta siirtymäispaketia, hybridikeskukseja ja tasopuuspanuuden ja
selvittää näitä kaikki. Mä haluan oikeuteen, idiootit. Vaartakaa nyt mut oikein, että fucking älkää petänyt jostain. What you kaikki älkäätte? Kansanpetturi, maapetturi. What you kaikki älkäätte? Kansanpetturi, maapetturi. NATOa, euroa, EUta ja homosaatiota ja koko Finlandin päällä. NATOa, euroa, EUta ja homosaatiota ja koko Finlandin päällä. Herra, anna mulle voimaa. Tulee kaikki maksamaan vielä. Nämä tulee kaikki maksamaan. Meillä on tulossa oma talouskriisi. 10 vuotta viimeksi oli melkein maailmantalous fucking romahti. Ja se on tulossa uudelleen sen takia, koko maailman talousjärjestelmä korttitalo. Sen jälkeen palkka vaihtuu ja sen jälkeen nämä poliisit. Niin, tehdään kunnon tutkimuksia. Idiootti, älkää tehdä. Mä haluan oikeuteen, idiootti. Idiootti, älkää tehdä. Mä haluan oikeuteen.